Me ollaan Trattoria Sauna-ravintolassa Helsingin Töölössä, ja tämä on lanseerattu aika lailla melko lailla kokonaan sosiaalisten medioiden kautta. Miten niin kuin nykissä, aika hardcore markkina, miten te siellä valkkaatte ravintolat? What goes on? Mä valkkaan henkilökohtaisesti kaikki Twitterissä, ja sen perusteella mä oon valkkaan esimerkiksi brunssipaikat niin kuin jo 4 vuotta, 5 vuotta. Niin tosiaan sen perusteella, mitä ihmiset recommends tai tälleen niin kuin suosittelee, eikä sen perusteella, mitä mainosviestiä yritykset lähettelee Twitterissä. Miten yritys voi sitten, esimerkiksi joku ravintola, jos ajatellaan vaikka Trattoria Sognoa täällä Helsingissä Töölössä ja tilannetta, missä kohta ollaan samanlaisessa sosiaalisen median käyttöasteessa kuin New Yorkissa, niin miten itse ravintola voi vaikuttaa siihen tilanteeseen? Jos sä pystyt kannustamaan ihmisiä tekemään just niin, että sä saat ne jakamaan kuvia Instagramissa, täkkäämään sen paikan, vielä jopa kirjoittamaan kommentin siihen perään, että vaikkapa paras pihvikauppa tässä niin kuin Helsingissä, niin se on jo iso juttu. Siinä vaiheessa niin kuin kaikki, ketä sitä seuraa, niin on silleen, että hei, toi täytyy tsekata.